No niin joo. Joo, se olisi taas Kärmestubejupen linjoilla vähän uutta matskua tulossa. Ja tää on ollut aika hyvä päivä. Tulin tossa justiinsa viidettä tuolta kuskaamasta, niin saman tien 6 oli tuossa pihalla taas vastassa, että joo, nyt on kova meno käärmeillä. Mä ajattelin, kyllä tässä täytyy joku juttu olla, että 6 näistä 3, niin ne on kaikki ollut niinku tulossa tätä taloa päin ihan aika niinku kovaakin vauhtia. Niin mulla on nyt semmonen teoria, mikä voi oikeasti olla aika liki, mutta mä epäilen, että jossain täällä näiden portaiden alla, niin täällä on joku semmonen Big Fat Mama käärme. Ja nämä on koiraita, jotka haistaa sen ja ne kaikki tulee tänne. Tää on niinku hyvin luonnollinen syy tälle, että ne todellakin kiiruhtaa. Ja semmoinen suunnitelma olisi, että mä ehkä nappaisin sen Big Fat Mama käärmeen täältä. Mutta toistaiseksi ei ole näkynyt vielä mitään sellaista, että odotellaan. Jes, hyvät päivät kaikille.